Kuka nuolas? Hyvin vittu, kuka ei pyyhkinyt persettä. Ei tää kyllä mun kuvas näytä jonolta, kun kaikki makaa mun päällä. Sekuntia, niin tästä. Mikä suora iisti vai? No niin. Kaikki jonossa eteenpäin. Liikku, liikku. Minkä. Vittu stealthi. Tästä tulee seinä vastaan, hei. Tää kääntyy northeastiin. Joo, se on ihan hyvä huudella noin ilmasuunnat, kun ei tää näe mitään. Niin. Kuka ykkösen huutaa, mihin suuntaan mennään? Nyt tuli seinä vastaan.